siinähän niitä nyt olisi sitten, kun lupailin, että katsotaan tarkemmin ne mikrofonit. Holylandi Lark M2 on tämä setti. Tulee tuommoisessa boksissa, jonka mukana tulee sitten tuommoinen pussi. Ja tässä on ne, mitä mä yleensä käytän, niin kuin käytän nytkin. Eli mikit on tämän kokoiset ja näihin saa lavalierit sitten kiinni. Ja näissä on vähän hankala toi vastaanotin, kun se on niin kuin tarkoitettu videokamera kautta kamerakäyttöön. Mutta siis hyvät vehkeet on nämäkin, ei sen puoleen. Ja näissä on myös akku tuossa boksissa, että ne latautuu tuo noi laitteet myös. Kuten myös tässä setissä. Ja se sivunappi, niin se on se, millä saadaan se taustamelu pois. Se ei ollut mute, niin kuin juksasin teitä, puhuin höpöjä. Eli sillä sivunapilla saa sen päälle ja pois, ja oletuksena se on aina päällä, se melun poistoasetus. Ja katsotaanpas sitten, mitä paksista löytyy. Siellä on tämmönen samanlainen kuin toi aikaisempikin versio. Ja ne on tänne pakattuna nätisti tänne. Siinä on se kameraversion vastaanotin, missä on säätö. Siinä on 3,5 millin liiti ja sitten on USB-C. Ja sitten on nämä itse mikrofonit, nämä napit. Ja tästä tosiaan oletuksena on nyt päällä heti, kun sä laitat, niin on se melun poisto. Sitten painaa kerran, niin se ottaa sen pois päältä. Ja 2 kertaa painaa, niin käynnistää kameran ja sammuttaa 2 kertaa, kun painaa. Ja näissä on samalla lailla magneetti. Näin. Ja täällä takana on vielä nuoli, että missä päin on mikrofoni, mistä se ottaa sen äänen. Kun siinä on tuulisuoja, niin sähän et näe, mitenkä se on. Näin. Ja pussista sitten löytyy välijohto sille tolle kameravehkeelle. Sitten löytyy 2 kaulanauhaa, tämmöistä narua. Ja näissä on magneettisysteemi, eli magneetilla jää kiinni tuohon mikkiin. Noin, niin kuin näkyy. Tämmöiset klipsit, että saa johonkin retonkiin, kaulukseen, mihinkä pistää. Nämä on myös magneettia näissä. Sitten on tuulisuojat. Tietysti molempiin. Pistellään siihen niitä nyt niin näjette. Ja sitten tosiaan nämä vastaanottimet, puhelinversiot, USB-C ja iPhone. Tässä on nyt kyllä semmonen setti sitten, joka kuvailla haluaa ja USB-C piuha. Saa ladata tämän. Siis täällä on myös akku täällä. Eli ne latautuu tuossa ne vehkeet. Niin. Se näyttää tuolta sitten, että onko kotelossa virtaa. Ja näissä palaa sitten valot vihreä, kun ne on täynnä. Ja noissa samat, noissa mikrofoneissa. Niin tämähän on erittäin helppo ottaa käyttöön nyt tämä. Otetaan toi mun puhelin tosta. Tää on USB-C. Toi tonne. Siellä palaa nyt vilkkuu molemmat TX tuolla vastaanottimessa. Kun otamme tosta yhden mikin, niin toi valo vaihtuu nyt täällä tuolla vihreäksi. Eli nyt meillä on tämä mikrofoni, täällä on vihreä, niin tämä on nyt käytössä. Ja mä saan tästä nyt ohjattua sitä puhelinta, että koska se kuvaa ja koska ei, ja vaihdettua sen äänitysmoodin. Sellaiset ovat ne. Ja hinta. Nämä tilasin Skandinavian Foto. Voin pistää linkin. 115 €. Niin on niin kuin ihan oikeasti hinta kohdallaan ja erittäin laadukkaat vehkeet. Tähän hintaan ja mitä kaikkea näissä on mukana. Ja sitten, mikä oli hauska juttu tässä. Kattokaa nyt, kun mä osaisin vielä aukaista tämän laatikon. Ei tarvi hajottaa. Mistä se aukeaa? Tuolta. No. Oho! No ohjekirjat ja kaikki, niitähän ei tietenkään lueta, sen takia tuli väärää infoa. Mutta täällä on tämmöiset hauskat tarrat. Katsokaapas tällaisia.
niin jokainen voi modata nyt sitten pikkusen näitä mikkejään. Tähän Holylandin lokon päälle saa täältä pistettyä tämmöisen hymiö. Mustan tai valkoisen, tai jos on vaikka mustissa vaatteissa tai valkoisessa, niin pistää tommosen, niin se vähän hämää. Mustaahan se hukkuu kokonaan, mutta voi pistää tämmösen. Ja mä ajattelin pistää tämän pinkin naaman tästä. Eikö tää ole hyvä? Pistetään, mä pistän tähän toiseen tämmösen. Osunko mä siihen? Kai mä osun, katsotaan. Noin. Nyt mulla on tommonen. Sitten kun mä pistän sen tohon, niin siinä on tommonen naurunaama aina. Semmoset vehkeet on ne. Ja tosiaan tällä nyt kokeilulla, mitä on kokeiltu, näitä mikkejä, niin aivan loistavasti toimii. Ja siinä videolla, kun joku sanoi, että joo, pätkii. Se pätkii totta kai siinä kohtaa, kun mä oon selin ja rupeaa olemaan etäisyyttä, niin mä oon siinä signaalin välissä. Mutta jos mä oon koko aika kameraan päin, tästä peruutan 300 metriä, niin pitäisi toimia. Ja toimikin, siinähän te huomasitte, kun mä veneellä käännyin takaisin, niin se lakkas pätkimästä. Ja sitten toinen, siinä kun kauheasti on tuulta ja kaikkea älämölöä melua, ja sitten mä korotan itse ääntäni, vaikka ei mun tarvis korottaa, niin se rupeaa särkeen se mikki. Se pitäisi aina muistaa, että puhuu ihan normaalilla äänellä, ja sitten leikkuuvaiheessa nostaa niitä tasoja, jos tarvii. Mutta se oli se pätkä, niin ihan niin hyvineen oli laitettu, ei korjattu mitään. Semmonen, ja sitten katsotaan pikaisesti vielä toi kamera, niin mistä haukuitte sen äänenlaadun, niin kurkataan sekin vielä. Siinähän sitä olisi kalustoa. Tässä lupasin mainita näyttää asiasta, tästä kamerasta. Tässä on nyt se, ja paljon parjattu mikrofoni. Se on tommonen kuula, siitä on nyt se superlooni tolla pois päältä, tuulisuoja. 149 €. Mä laitan linkin tästä, tutkikaa sieltä paremmin. Ihan pätevä laite, ääni valituksista huolimatta. Ihan soiva peli. Parempi kuin ilman. Parempi ilman kuin Hilman. Oliko se niin? Oli kai. Nyt on mikki käytössä, tämä mikki. Tuossa on se vanhempi setti. Samanlainen, pakattu vaan pienempään tilaa. Ja en tiedä, olisiko tässä vielä parempi äänenlaatu kuin tossa. En osaa nyt sanoa. Tarvii itsekin kuunnella ja vertailla. Eli se alku tästä tehtiin noilla ja nyt tämä loppu tehdään nyt näillä. En jaksa nyt näillä enää tehdä tähän, mutta kumminkin. Onhan sitä jo kokeiltu. Ja jos tätä vähän jaksaa modata, niin varmasti paranee vielä. Ja siellä leikatessahan niitä ääniä voi muokata ihan niin paljon kuin haluaa. Aika paljon äänille pystyy tekemään. Kunhan ei me puhki ne äänet tavallaan siinä, kun se nauhoitetaan. Samalla lailla kuin, että jos kuva ylivalottuu, niin sitähän ei kauheasti korjata. Alivalotusta pystyykin vähän korjaamaan, mutta jos palaa puhki kuva, niin sillä ei oikein tee mitään. Se on se, mikä se on. Ja katsotaan tässä nyt nämä moodit vielä. Eli oletuksena on niin, että ei ole vaimennusta. Ja kun painan kerran täältä nappulasta, etsin sen noin, nyt on vaimennus päällä. Eli nyt vaimennetaan taustamelu pois. Hälinät, hölinät. Ja kun mä tämän kanssa olin siellä järvellä veneilemässä, niin mulla ei ollut se vaimennus päällä, vaikka sen piti olla. Että näin. Miksi mä katselen tonne järvelle päin koko ajan? Tekisi mieli järvelle varmaan, kun mä sinne katselen. Komea ilta taas. Ja. Se äänen ero on nyt tällainen. Kuinka paljon se sitten leikkaa, aika paljon. Ja siellä syttyy tuossa vastaanottimessa valon väri vaihtuu sinivioletti ja vihreä. Vaimennus kun on päällä, niin se on vihreä. Ja tässä samoin vaihtuu väri, mutta nythän sitä ei näe, kun se on tuossa toi nappula ja tuulisuoja päällä. Mutta joo. Ja sitten siellä pyydeltiin tornista, en tiedä koska. Tarvii inspiraation, että mä rupean sitä tekemään. Ehkä kyllä se sieltä sekin tulee joskus. Mä jo mietin, että jos se laittaisi sitten marinon perään, mutta se on siihen vähän raju. Voihan sen koittaa, miltä se näyttäisi siinä. Se olisi aika reteä kyllä.
Joo. Mutta joo, joku joskus siellä pisti kommenttiakin, että koska jotain isoja koneita. On tulossa iso kone nyt laittoon ja vähän isompi projektikin. Tai en minä tiedä vielä, kun mä en ole nähnyt kuin pari valokuvaa, mutta perjantaina näen fyysisesti yhdistelmän ja sitten voin kertoa teille lisää. Otanko jo heti perjantaina kamerat mukaan? En tiedä, kameran ihan yksikin riittää. Joo. On tulossa semmoista. Ihan mielenkiintoista ja joo, nyt on siis lauantai-ilta. Mä jatkan remontin korjuuta täällä. Mulla on tossa toi torppa, niin tarvii vähän vielä jatkaa. Voin ehkä joskus näyttää vilauttaa jotain vähän. Sitten kun täällä on paikat kunnossa. Täällä on aika paljon tehty kaikenlaista. Kyllä vain. Mutta kaikkia ihmessanoja ja sitten niitä jankuttaa ja viljelee koko aika. Siis päästä eroon niistä. Mä jatkan näiden testailua. Vaikuttavat oikeasti erittäin hyvältä setiltä tämä. Kuten myös semmosen niin kuin pienen budjetin vehkeet, niin ihan pelaa, ei mitään ongelmaa. Ja jos haluaa sitten vähän parempaa ääntä, niin sitten tämmösiä. Hollyland on vaan vähän outo merkki. Suomessa ei ole kauheasti mainostettu, mutta erittäin hyviä laitteita ja on pärjännyt testeissä. Hyvää tavaraa tekevät, ei siinä ole, ei mitään. Että ei tarvi olla Rode tai jotain muuta, mitä mainostetaan ihan hulluna. Kokeilkaa, pistän linkit tuosta ja tuosta sinne kuvaukseen, löytyy sieltä. Minä lähden nyt jatkaa muita puuhia ja saunan lämmitykseen. Kattellaan taas. Moi moi!